We've been doing squats, body on Koitetaan saada kliksokki the block, take off every top, time to pump it up. Drink Ping pong trickshot. Bottle flip. Niin. Meillä on tässä se isä. Eli meillä on tässä 6 palloa ja tennispalloa ja me koitetaan saada ne tuonne rampalle ja se kumpi saa 3 pallosta enemmän niin voittaa ja tässä saattaa näkyä huonommin, mutta kyllä tänään. Nyt Rinssi aloittaa. Mennyt. Ohi. Ensimmäinen. Viimeinen. Toinen piste. Ja siitä nyt tasapeli. Tasapeli. Eli mennään finaaliin ja katkolle. Mä koitan saada ton ilmapallon ammuttua rikki. I believe I can fly.